oikein hyvää huomenta kaikille ja mahtavaa palmusunnuntaita. Siellä oli Lisana jo aavistamassa. Se on siinä. Se oli siinä, hienosti. Näin. Wow. Olipa hieno. Kova smässi siinä. Yritti pihalle, mutta se niin. Ei tällä kertaa mennyt. Ja... Edetään ensimmäisen erän ratkaisuhetkiä. Siinä lähtee. Nyt on hyvä paikka rankasta. Vielä taistelee hienosti Demjanin Kševal. Kyllä! Uskomaton pallo! Ai ai ai, Kševal hakee Kševalille ja upeasti käyttää. Joo, siinä toi Aken kikki on tosi hyvä. Se ei mene kovin pitkälle, että tos just pääsi hyvin Kševal sit itse tappaa sen pallon. Se olisi ollut hieno päätös kyllä. Upea matsi. Upea matsi. Me nähtiin aivan loistavaa padel viihdettä. Tämmönen flashback-tilanne, eli meillä on sama finaali kuin Tampereella SM:ssä, eli Sillanpää Saarteinen vastaan Lisanna Torkki. Sellainen tietynlainen. Wow. Aivan, aivan takaa. Joo, toi on jännä. Toi tulee niin yllättäen, se on tosi vaikea. Siinähän se päättyy. Hieno taistelu. Nyt niin kuin toinen erä oli jo paljon parempaa peliä. Kyllä. No tänään kyllä pelattiin hyvin, että iskut kulki, ei tehty paljon helppoja virheitä ja se on sitten, tuntuu kivalta pelata. Vamos Padelin järjestämä Finnish Padel Tourin kolmannen osakilpailun miesten finaaliin. Yeah! Sieltä käy Guillermo isku hakemassa. Ei ihan alku kyllä näyttänyt siltä, että pojat tuosta tulisi heti aika nopeastikin takaisin. 4 eräpalloa. Joo, siinä lähti Huttunen vähän. No, siinä lähti aavistelemaan oikein kunnon. Nyt pelaa Hyrkkönen. Rohkeita peliä. Rohkeita ja isolla itseluottamuksella ottelupallossa. Ja se on siinä! Upea finaali päättyy. Okay guys, go to enjoy the winning. Thank you. Thank you.